Mercedes-Benzin 250 CLA on kyllä hyvä, jollei erittäin hyvä hybridiauto. Tässä on akun nettokapasiteetti 11,5 kilowattituntia ja se takaa kyllä hyvän toimintamatkan. Toki joo, luvataan sinne 75 asti ja näin, mutta käytännössä 60 kilometriä pystyy ajaa ihan sähköllä. Ja sitten kun ajat hybridiasetuksella, niin se on kyllä merkittävä asia, minkä se akusto siihen tai sähköinen puoli tekee. Eli kulutus menee hyvinkin helposti alle sinne 3 ja päästään jopa paljon parempiinkin lukemiin. Ja sitten tässä on hyvä puoli. Tietenkin tässä on vakiovarusteena 11 kilowattinen lataus, mutta lisävarusteena saa 22 kilowattisen DC:n. Ja se tarkoittaa sitä, että me tuonne johonkin pysähdyt reissun päällä, se on 1,5 tuntia ja akku on täynnä. Ja sitten taas päästään hyvin matalalla kulutuksella. Koska sitten jos sulla ei ollenkaan sähköä ja lähdet ajaa tuonne moottorityön nopeuksia kesänopeusrajoituksilla, niin silloin kulutus kuitenkin menee sinne 7 litran pintaa hyvin helposti. Ja siinä mielessä niin tämä hybridipuoli kyllä tässä toimii erinomaisesti. Mitä sitten tulee ajo-ominaisuuksiin, niin kyllähän tässä on sitä niin kuin tyypillistä Mersun jämäkkyyttä. Eli tämän alkaen hintaan siellä vähän päälle 50 tonnia. Tämä auto lisävarusteinen yli 60, mutta ajettavuus on hyvällä tasolla. Jos lähdet ihan perus komfort-asetuksella, niin ohjaus on vähän herkkä, mutta heität sinne sporttisen ohjauksen, mikä tekee siitä vähän jämäkämmän, niin oikeastaan en nyt sano erinomainen, mutta on todella hyvä. Penkin säädöt on hyvät ja tässä on paljon sitä Mersua. Toki moottori on pieni, ollaan kuitenkin siellä niin kuin kategoriaan siellä alapäässä, niin eihän paukkuu ole mitenkään silleen ihmeellisesti. Sataseen kiihtyy 7,7. Joo, ihan hyvä henkilöauto, mutta ei tietenkään nyt ole mitään semmoista niin kuin ehkä maininnan arvosta siinä. Auto on suhteellisen pieni, mutta takakontti on tilava, se on helppokäyttöinen. Ja normaali kokoisia ihmisiä mahtuu matkustaa oikein mukavasti. Mutta ehkä mä ennen kaikkea menisin siihen, että tämä auto, niin se sähköinen voimalinja, tämä hybridi edellä, niin kyllä pääsee niin kuin maltillisiin kulutuslukemiin ja toi, että sä ajat 60 kilsaa sähköllä, jos ajat pelkällä sähköllä, niin kaupunkiolosuhteissa, niin hei, erinomainen toimintamatka, siihen toi pikalataus, niin kyllä me ollaan hyvässä jamassa tämmöisen hybridin kanssa. Eli voisi sanoa, että ihan kelpo auto.